Vellu! Mitä? Mä oon saanut töitä! Mistä? Pornoelokuvakriitikkona. Kiva! Hei, mä sain kassillisen pornovideota ilmaiseksi. Kirjoittele vaan muutaman rivin paperilla ja rahaa tulee. Pornoa? Hei. Tosimiesten ruokaa. Sitä mä just nyt tarvitsen. Penetraattori, kakkonen, poika ja lammas, kun Sally painoi härin. Kumisetä kakkonen, Runkkujärven tie, Hanurin metsästäjä. Tää vaikuttaa hyvältä. Tätäks haluat katsoa? Joo, pyörimään vaan. Mutta on tarkoitettu... Tiedäthän. Tiedäthän mitä? No tiedäthän. Tarkoitettu tiedäthän. Tarkoitettu niille, jotka... Tiedäthän. Eihän mä nyt tämmöstä rupea arvostelemaan. Tiedäthän. Tiedäthän? Tiedäthän. En mä sitä silleen niinku tarkoituksella, se oli vaan alitajuntaa. Ei kun siis vahingossa. Greatest Ditch. Tää vaikuttaa lupaavalta. Holly Hotters tekee loistavan roolin angstisena maitotyttönä, mutta Petter Nord sortuu maneereihinsa. Hänestä ei löydy samaa patinaa kuin viime vuoden Independent-hitissä. Postimies tulee aina kahdesti. Vaikka elokuvassa onkin juoni, se ei missään vaiheessa haittaa itse aktien jouhevuutta. Tyypillistä Hollywood-tuotantoa, johon kotimaiseen amatööriestetiikkaan tottunut katsoja ei voi täysin samastua. Mutta jos suostuu laittamaan aivonsa narikkaan, niin elokuva sopii sulattamaan ensitreffien jään kepeillä tuplapenetraatioilla. Yeah.